No niin, tervepä tuloa taas kerran nyt Strain pariin. Jatketaan sitten Usalla numero 2. Meikä on Uno Duosta Juuso. Äänikkäästi. Niin eipä siinä, niin päästi viime kerralla tänne ja saatiin tuo Piip 12 sitten kaveriksi tähän. Ja... eli jonnekin kämppäin ja saatiin... Mähän sanoin, että se oli Joonas Robotti ja... miksi tuo kuulosti äsken vähän tolleen, että se olisi haukkunut? Mutta niin saatiin vähän niinku Joonas-robotti tähän mukaan ja mä en ole nyt ihan varma. Ai niin joo, mä saatiin joku avain sitten, elikkä tota... mä en jonkun miten ketään uudesta. Checkpointti oli väärässä kotiin. No, käyn vaan viemässä tää tänne. Let me get that for you. Noni, take keys. Thank you. Very good. Battery low already, come over here. You are going to have to put this on. Sehän tuli virtuaalisesti. Oo, näin. Harvoin kyllä kissat tykkää niinku tota, että ei nyt päälle pueta mitään. Ainakaan varsinkaan omat. No niinhän se näkyy, ei tää tykkää. Tämmöstä se on. Quadrupeds like you, okei. Okay. No todellakin. Okei, okay, story, joo joo. Ah, hyvä. Yes. Easy, kyllä. Lähetän pois. Mut sitä ennen, koska te kiukuttelit minne. I wanna destroy! Noni, nyt loppu. Ei! No sitähän me käytetään. Heippa! Sticky code. Oh god! 666. No eikä se löytty täältä. Noni. Hoi! Siinähän se on. 3748. Ei piano! Nice. Ihan turhaa juttu nyt tuli tehty, mutta... eli 3748. Koimi. Lempinumero niin 748. No niin. Se toimi. Nyt mennään. Look at this place. Well, it looks like it's näyttää siltä, että on maailmanloppu. I need to go up. All right. Wee! Then we ride! We ride! Wee! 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 Ihan kuin, oh god, muuten. Nyt tämä menee Resident Evil, mutta ihan kuin olisi jossain karuselissa. Noin, kiitti. Mulla on mahdollista mennä tuonne. Täällä on kuitenkin jotain kerättäviä juttuja, aina jossa niinku semmosia hämyisiä. Ehkä. Aha. Anime zone! The post car. Nekö on niitä collectibles juttuja? Didn't knew them. I do have this memo. How did you get here? Let's go. No, okay. Eli tässä nyt yritetään Joonas robotillekin etti. New memory recovered. No niin, collectibles. Koska... näytetäänhän se tolle. We will see the sky. Eli, joo. Oi! Siinäkin. No oli siinä portti, joo. Eli tota... varmaan jonkunnäköisiä muistoja herää
Miks me pääsemme tuon? No sinnehän me mei. Tässä oli vähän tämmönen kikkailuhyppinen. Eli postikortteja etsimme. Se on joku osa pelitarina. En muuten tiiä. Joonas itse asiassa editoi tämän mun läpipeluvideot tässä, niin Joonas vois about kattoo ehkä ku... No vähän kiinnostaa esimerkiksi silleen, että miten pitkä peli tämän pitäisi olla. Tai niin kuin ylipäätään, että kuinka monta osaa sitten me tehdään näitä, että Cupheadin DLC:ssä me tiedettiin, että siinä on vaan 6 bossia. Ja yllättäni niitä olikin enemmän. Oi god. Wii! Oh god! Ne tulee! Ja lumio ahterin! Päässyykö ne tänne? Ei näkyy. Joo. Nehän on jostain syystä slummeihin päädytty. Niin, mutta nehän... No... Ne ei sanonut... Me puhun niistä punkkeina nytte. Jotain viruspunkkeja. Mau, mau, mau! Pet me! Silitä minuu! Onko me joku orgaaninen olento, niin se saat paniikin. No näköjään. Mau, mau, mau! Mannekiini. En mä tiedä, toistaiseksi... Okei. Okay. Ne pelkää minua, mutta toistaiseksi mä oon kyllä ihan tykännyt tästä pelistä, että mitä tässä on niinku... Tää on meininki ollu. Juosta en ainakaan pystynyt. Se kuuluu tähän. Animaatio. Onkohan tää Bloodswell Studios joku japanilainen firma, koska... No totta kai tämmösen alku on. Mä kuole! Onks toi joku jotenkin, sillä on vihreä naama, niin oiskohan se mahdollisesti minun ainoa ystävä? On! Se on vähän sille gamma hair. Tule, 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 tule! Ja sit se kuitenkin vahingossa seivästä, mut... Älä puhu Alpeddia. No. Mm. You are not so, you are not familiar with your kind. You are welcome in our village as long as you don't eat anyone. Mulla ei oo kyllä ihan niin suuri ruokahalu. Taatteko joskus nielyä jotain metallia ja jotain muuta? Mä taisin joskus penskan on syvä pari kolikkoa ja ruupin, niin tota... Se ei ollut, siitä ei kauheasti ollut kyllä mitään hyötty. Tuli vaan vatsaa huuttelu sen muuta. No niin, nytkö ne tajuu, että minä olen ihan ystävä? I'm a friendly one! No niin, nyt tästä tulee tämmönen japanilais RPG ja me voi jutella kaikille. What do you need? Oh, bitch, you're outside. Ridiculous, this. Exit moment. You can't try to talk him. No niin. Okei. Okay. Elikkä tuonne. Isolle oranssille neonikyltille. Siellä on Momo. No se oli selvä se juttu. You go such a fright without you were a Sörg. Eli ne on niitä pahiksia. Sörgit on niitä pahiksia. Missähän muussa pelissä oli Sörgit? Ratsastakin läkis. Ehkä. I never seen that thing work. Ooh.
Eli 374 vuotta ja tosi... Tosi tulevaisuutta. Hei, siisti, ne on kitsapatsaita kuitenkin. Translate! Our long ancestors, the soft ones, eli ihmiset. I wanna destroy this couch. Can I do it? No. Okei, mutta tästä tulee nyt tämä video idea. Eli destroy everything you got, every mat. Hei, ne ei tykkää sitä. Nice. Okei. Tuolla on neonkyltti. Sielläkin on joku tyyppi. Hello, I'm the merchant of the market. You give me something, I kill you something in chase. It will cost 3 energy drink cans. I can't do less. The marketplace. Noni. Masterpiece of art. Noni. Mitähän biisejä tossa on? Totta, niin siinä on vahingossa Kings and Kerosin. Pennies from heaven or from some baby. Okei. Elikkä jotain drinkkänneä pitää siis etsiä. Niin saa vaihdettu. Mulla olisi tämmönen. Take it. Fake pictures like this sometimes I'm turning. Joo joo joo. I wanna have a pizza. Tää hyppelintä juttu aina välillä on vähän... En tiedä. Ehkä vähän vaikea, että liikkuu. Minun piti mennä sinne neonkyltille, mutta me on nyt mennyt ihan eri suuntaan. Mutta haittaako tuo ihmisiä nyt millään tavalla? Tää on... minun seikkailuni. Ketäs työ olette? Terve. Always, always happens to you, mate. I don't dare to leave. Our village is too dangerous. Ja Guardian pystyy aukosen oven. Mut mä hipeilen sua. Heh. On se sylli. Hei, se näytti synältä muuten. I let's train next dance. Joo joo. Crazy right, they can eat everything. Yes. Okei, tää on nyt joku mesto, minne ei oo tarvinnut mennä. Oliks sinne joku? Hei. Hei! Secret place. Music sheet! Näytinkö pitää kerätä? Kukas se oot? This is the newspaper from the people. Kaali. Kaal. I'm gonna play this. Hole in one! Noni. Homma jatkuu. Remember. The original... Niin ne ei oo kappakoosti postcardeja ne jutut. Siistii. Löysin Juuson mestan. I want one beer, please. Mut me luulee, että voinkohan me tähän... Joo. Nyt katso tätä musiikki. You want something? No, kerro mulle pili tästä. Employee of the month. Varmaan joka vuosi. Et me vähän eksyn tänne. Tuolla on nyt joku hissi. Tuolla me kävi. Ja sitten me mennään tänne. Mitäs se teet? Ote, kerro the plans. Eli tämä on niinku robottielämän hemuli.
Tästä kato. Jumpa there. Noniin. Ja remember something. Tää koko jakso nyt menee näköjään tämmöseen vaan muisteluhommiin. Free Mankind companies have evolved so much. Niesi. Push the buttons. Terve! Sulle tuva Hello, I'm Muslim, but I don't have any songs. Mut mulla on sulle biisi. Take it. Tomorrow, some school, here, what's that? Play it! Se kyllä nyt ei ihan mikään Elvis on. Ja nyt me saan sen energy drinki. Niin nythän me voisin viedä sen varmaan tänne. Push the ball. Ei, sen piti mennä sinne ämpäriin. Here you go. Thank you. No, viiähän tuo seuraa biisi. Terve! Do you think you can find more? I have one new for you. The way you compute tonight. Hear me out. Minä kuuntelen vähän aikaa. No niin, yes. Oh god, oh god. No, no! Mysterious password. Use digicode. Ah, mitä siinä lukee? It's written below the numbers, but it looks like a binary language. A succession of zeros and ones. We must able to use this code. Niin 001. 01, että on okei, binary code, kyllä me tiedän apata, että mitä se tarkoittaa. Follow the numbers. 1. Nego plans grow in the dark, you don't need the sun to ensure nature. Okei, okay. Eli no tommosia pitää tuua. Mut 1. Still 1. Only 1. Knock on the door and wait for us to open. Open! Open for me! I'm a cat. I'm a kitty cat. Terve! Mä olisin jutella sulle, mutta... No! Minä tuumaan sissä. Hei! Music here! Ja postikortti. Mut se on vaan joku... Translate. We are programmed to be slaves, but since 2... We have a zone one. Okay. Noni, moi! You are here for Elia, he's just over there. Okay. Come on, come on in. No minähän tulin sisään. Sotken teillä! Haha, I'm a cat. I will destroy things. Ja tässä on Goodi-hommassa nyt kyllä vähän kujalla, että... Harmi, kun tää ei oo niinku mikään live-striimi tai muuta, niin kukaan ei voi sanoa mulle, että joku juttu nyt jää näkemättä. Googlea en tietysti käytä. Se on ihan nyhveröinen. Moi, Elliotti! Can I help you? You want me to point it just a single and I need to calibrate my lenses here. It means duffer bar. Strange. Who gives rendezvous? Oh. Se on siellä baarissa. Ja mä sotken sun työt. Because I'm a cat. And I will destroy your mat. Ah, remember. Jotain mitä mä teen. Hei, eikä me voi viettää tämän kukkajutun sitten nyt. Scientific Marvel. It's remarkable that...
Noniin. Jos mie vien tuolle, kato se. Take it off! Revin tota... Eiku vien sille. Kukas se nyt on? Se oli se puutarhurityyppi, niin sille vien tuo. Siinä on se baari. Kukas se oli? Teddy! Tuolle pitää antaa ihan sellaista jotta, että se on menneet tuo yhden höskön päälle. Noni! Interest for drink. Todellakin. Special partner you have here only real kick and read this. Alright. Olenko nörtti? Mut kun ei oo nollia. 1-1-1-4. 1-1-4. Täällä on jotta. Vai onko mä vaan kissa? Jotta sellaista on täällä piilossa. Tai sitten ei. Joo, mut se koodi on tässä baarissa. Ja sitten nyt tullut mietin, että onko tuo 1-1 rahan sinä mulle se. Billy? Haha! 1, 2, 8, 3! 1, 2, 8, 3, 1, 2, 8, 3. Nyt pitäis vaan etsiä se paikka. 1, 2, 8, 3, 1, 2, 8, 3. Surgery. Ne tuntuu tänne myöhemmin, mutta 1, 2, 8, 3, 1, 2, 8, 3, 1, 2, 8, 3. Mikä sheet music? Mä löysin... No tää kitaristihan nyt saa ihan hulluna musiikki. Do you think you can find more? Untitled. Exactly 44. Nuotti. I still have more for you. Unreadable sheet music. Not very readable, but I can still try. Kuulostaa tosi pahalta. Hei, se on yllättävän hyvä. Mut heippa! Ja vähän juttelen vielä sille yhdelle tyypille ja ehkä sitten tää meidän kaupungin tutkiminen loppu. Niin tämä vielä. Vai onko sitä varaa pimistä? Oh. Vai tulleeko? Please don't act like a child, I'm not gonna hurt you. Okei, pakko käydä vielä tsiikkaa tuo kattojen kuninkaat tosta. Joo, täällä on ihan hulluna porukka. Please into the watch, but you... Tuolla on telkkarikin noilla. Ihan kohta lopetellaan tää homma kyllä. Enkö me jummi? En. I wanna watch some Teletubbies! Otaa kennat. Juttelen vielä tuolle. Ei kun sen verran mitä tehdä, niin on. Käyn vaan hakemassa tästä juomat. Pystyköhän ne kaikki niinku itseasiassa näitten robottien jutut tekemään tässä nyt saman tien. Nimittäin osaa sanoa yhtä. Nyt ollaan taas täällä, joo. Mikäs juttu on? Vai onks tää tämmöstä koko peli vaan suurta seikkailu? En oo yhtä varma minne me on nyt menossa, mutta... Onks sillä mitään väliä? Ihan lisää musiikkia.
Hey Doc, I want the keys to your safe. You need to be more careful with this. Thank you. It's not enough to bury your safe behind a bunch of books. Some kirjojen takana on. Kirjojen takana on. Kirjojen takana on. Bunch of books. I need to find that. I really need to find that. But where I can jump now? Siinä. Joo. It's a kit. It's Drake, a notebook with symbol on it. This one seems to belong to someone named Doc. After weeks of terror, I got by the spectrum, but a little power of UV lamp with a social peak warning of the search on our way out. The inner atom was explosive, I'm at the test. A real goddess, I don't want to remove the light, but I wasn't like, we should go to see Momo! Joo, kävemme kyllä, että se robotti ja antaa sille se kukkajuttu vielä, koska sitten tietysti oli näitä musiikkihommia vielä. En nyt ole vaan sen verran eksynyt, mä en nyt ihan täysin tiedä, että missä suunnassa nyt oli se. No, memori löytyy vielä. Täällä on ihan älyttömästi tavaraa, eihän tänne voi nyt lopettaa tällä tavalla, vaikka haluais. Rest in peace, humans. Humans were the... Eli us, a.k.a. homo sapiens. I don't see them further. Let's move on. Yes. Energy drinks. Eli kunhan pyörisi tässä kaupungissa vaan mikä tää slumpsit, niin varmaan sais nää kaikkien robottityyppien toive täytetty ja annettu, ja täältähän me tultiin varmaan, niin nyt me ehkä suunnilleen tiedä missä on se puutarhuri kaveri, mutta tää on joku, no siinähän se. Terve! Tomorrow, yesterday, my time is for one of the selection. Ei. Eipä se ollutkaan. Ja miten oliks toi se? Mikäs siinä on? I'm just looking for someone capable monitoring Saturn engine. Uki. Niin, tämähän se oli. Ihan tässä kaikki edessä. Ei sille, mulla ole sille mitään. Me pitää antaa vielä tuon yhden biisin, niin voidaan lopetella sit se kuunnellessa sitä musiikki. There you go. Mildly important information. This one was composed by Reonet algorithm. Ja tää on hyvä lopettaa. Rentoutuen seikkailu on kuitenkin ollut taas suukot pitkä. Vaikka emme kauhean pitkälle siis mitään jännempää tai tapahtunut. Kunhan tutustuimme kaupunkiin ja keräsimme musiikkia kulkurirobotille ja näin poispäin. Mutta eipä siinä. Tässä oli Strain osa 2 ja Uno Duosta Juuso kiittää ja toivottaa erittäin hyviä unia ja päiviä ja aamuja ja riippuen tietysti kelloajasta, että milloin aina katselette videoita. Mutta ei se mitään, niin jatketaan taas mahdollisimman piakkoin sitten Strain osassa numero 3. Ja eikä siinä sitten toivottavasti jopa päästä sinne Momon luo. Tässä kyllä slummikylässä nyt oli aika paljon näitä rapo-ihmisiä, niin meni vähän aikaa sitten tähän kylän tutkailuun, mutta katsellaan, että mitä seuraavassa jaksossa on selvinnyt. Elikkä morjens! Mitä sieltä kuuluu?